Terve, terve kaikki tervaperseet ja kaikki muutkin olijat siellä toisessa päässä. Kyllä. Meillä on vieläkin joulukuusi. Upsista se vähän varistaa. No. Nyt kuitenkin tänään ollaan taas tämmöinen vlogimme kimpussa. Kuten kaikki varmaan huomaa. Naudanpaus, ei ku siis paistiaveliha. Ottakaa setkin, mä leikkaan tänne. Kiitos. No, kun taika iskut. Täältä vähän, kumpahan tää on, se on öljyä. Tää ei toimi. Tule nyt, ei sitten. No, ihan tarpeeksi. Ups, sinne jäi. Tällainen väri. Ehkä nyt tulisi laittaa päällekin tämä. Jees, mä oon tosi tämmöisellä. Ei. Tämä on parempi. Enkös mä oonkin kätevä ihminen, kun mä osaan tehdä ruokaakin. Okei, sillä aikaa kun nuo tuossa lämpee, niin mä voisin näyttää pari juttua teille. Täällä on ihan vaan pimeetä. Kattokaas, kello on. Tarkennan nyt saada. Se on, mitä se on, jotain 12 yli 4. Ja tullut noin. Hei hei. Täällä on näin tuun pimeetä. Näkyy täs mitään. Täällä mitä minä haluan näyttää kaikille teille ihanille ihmisille. Tai ei kai kaikki ihmiset ihania ole, mutta mitäs täällä on? Pint. Huuhi tuota. Oh. Mun ihana supparit. Ota vasta täältä. Oma kanava. Hetkinen. Sitähän on tainnut tulla viimeisen. Okei, kuitenkin tässä videossa. Tietosuuntaisia. Sanoin kaikille, että jos saan ennen vuotta 2013 50 suppaajaa, niin mä näytän mun naama Facebookissa, YouTubessa. Ja se on tuossa, joten tässä mä tässä on. Tosiaan, rikottiin myös 10 000 videoiden näyttökertaa, joka on totta kai myös mulle tosi iso saavutus. Tai niin. Otetaan tänne valot. Ja tässä joku pyysi tekemään room setupin. Ja mä voin sanoa, että mun room kautta huone on jäänyt tosi niin kuin 10-vuotiaan tasolle. Koska, no. Ensinnäkin tämä on ollut varmaan 9-vuotiaasta asti. Muuten pehmeä sänky. Tuoli. Lipasta, jossa on liikkuja. Tällaisia, joita mä en todellakaan enää käytä. Vähemakia.
itse tekemä penaali. Ei ole kyllä mitenkään hieno. Mikähän tää? En tiedä. Oi vittu. No. Täällä. Toplerone. Kännykän vanha teline. Itse tekemä päänsärkypeli. Mitä peli sinne olikaan? Täällä on MP3-soittimen manuaaleja ja... Tuossa on kaikkia muita. Lukujärken palanen. Tällainen. Rikki. PS3-sen manuaaleja, pari sekiloa. Mitä tää on? Erkkaa. Pikku orava. Tosi CD. Tää on niin pro. Tää niin jo. Tsiikki. En kuuntele todellakaan enää. Kuuntelin joskus 10-vuotiaana. Täällä on niin ihana nimikylttini. Niin. Ritsa, joka on mennyt ihan rikki. Mun feikki MP3-soitin, joka on ihan rikki kans. Jotain kyniä ja kyninauhoja ja... Kännykän vanha takakuori. Todella suuri kynä. Sehän on... Jos on joku kuulokkeet. Mun uuden vuoden tinat. Tuli tämmönen V-muotoinen. Tuossa on kaikkea joululahjoja ja tällaista. Täällä mulla on... En tiedä kuin paljon akuankkoja. Jotka minä aina mahtua. Tuolla mulla on palkintoja joskus kun vielä hiihdin ja sitten kun pelasin koripalloa joskus. Käppi. Joo. Oh shit. Rahasäästölipas. En tiedä mikä. Lennokin kurssilla tehty. Mikä lennokin siivet? Ihana 20 vuotta vanha passukaiutin, joka toimii kyllä edelleen. Aisoft-ase. Kuulia. Kyllä. Tuota kuvaa mä en näytä. Tuossa on mun ihana Enzo-apila, mikä se oli. Toinen kaiuti. Rahaa. Kiikarit. En tiedä. Ja nämä lipastolaatikot ei todellakaan kiinnosta, koska ne on täynnä paskaa. Näissä kaapeissa ei paljon mitään, jotain vaatteita. Mun vaatteita. Ja pelejä ja askartelupaketteja ja sänkyvaatteita. Ja tosiaan mulla on tuo maapallokin tuossa. Onkohan meidän jauhelija palannut pohjaan? Oh my mother fucking god, jos ne on. Ei penätä sitä miksikään on mennyt. Näin sen hetkinen. Voi vittu mulla! Voi vittu! Ei. Väärä levy päällä. Voi vittu. Ei, se mä et pölähtää haluun. Suora stream. Joo. Fail. Ottokas mä tein itselleni äkkiä kreippilimus. Tää on hyvä. Mitäkään mun vielä piti näyttää? Piti mä näyttää mitään. Joo, tämä jauhelihan paistaminen oli täys vailla. Sillä, kuten näette. No. Tuolle meni päälle.
Ja se on tuli kulma. Toi varistaa. Vai voinkohan? On se. Te näette. Ja tuossa on... Tuossa olette oikeassa. Ja tässäkin. Oi, teitä varmaan kiinnostaa mun jääkaappi. Ei se mun jääkaappi kyllä ole. Sain 2 päivässä kaikki suosillit. Eikä ole kisika. Glökiä. Vastiin. Lisää glökiä. Mä en halua puhua tuosta. Tuli tikkuja. Okei, ehkä mä en kertoa sitä enempää. Nyt kuitenkin... No to niin. Pysy sinne. Hei. No. Kiitos teille ihmisille ihanasta 50, nyt 52 tilaajasta. Olette ihania ihmiset, jotka ovat supanneet minut ja oikeastaan kiitos myös minun kavereille, koska ne on pyytänyt niiden kanssa supaa. Joku. Ja tää on kyllä vähän failassa. Ihan. Ikään tästä tuli jo ihan tarpeeksi niin pitkään.